Hyvää sukkosunnuntaita. Rakkaat katsojat, katsotko me tätä? Ei mitiätte. Vitsi. Ihan mahtavaa. Vähän juoksuttanut tänään. No tässä on tämmönen. Kohtaaks tää hyvänä? Nyt on, nyt minä osaan hata. Ei puhu mitään. Tää tämmöstä täältä. Ai vitsi, nilkka muljahti tuossa paalla. Vähän semmonen muljahus tuntuu, naksahus vähän siinä, mutta eipä saa nyt pysyä. Onneksi se on niin löysä se nilkka, että ei tapahdu mitään. Hiihtäjiä on nyt jo kävelijöitä. Mutta yksi jännä juttu. Tää panin merkkiä kaikista, niin pelkkiä naisia. Missä kaikki miehet? Naisia haittaa. Mutta on ihan täällä naisseurassa. No niin. Rauha ja rakkautta kaikkien hyvää. Mahtava lenkki on. Joo, ja speedcrossilla niin nyt on pari sattaa kilometriä täynnä. On kyllä hyvä hetkenä. Eikö spikecrossit. Speedcrossit on ne nastit vaan. Semmosta kun ne pitää hommata sitten. Kevääkin. Katsotaan. Hei vaan.